Sitten tässä käydään toisena tällainen EU-laajuinen markkinavalvontarekisteri lyhyesti läpi. Eli tämä on niin sanottu ICSMS-järjestelmä, joka tulee sanoista Information and Communication System for Market Surveillance. Eli esittelen nyt lyhyesti, mikä tämä ICSMS-järjestelmä on ja mitä täältä ICSMS-järjestelmästä löytyy. Eli ICSMS on komission ylläpitämä laaja tietojärjestelmä, jota kaikkien jäsenvaltioiden ja markkinavalvontaviranomaisten on käytettävä. Eli meiltähän usein kysytään, miten nämä Suomen tekemät markkinavalvontatoimenpiteet sitten saadaan tiedoksi ympäri Eurooppaa tai kaikkien jäsenvaltioiden markkinavalvontaviranomaisten tiedoksi, niin sehän on juuri tämä ICSMS-järjestelmä, jonka kautta nämä tiedot sitten saatetaan kaikkien markkinavalvontaviranomaisten tiedoksi ja tätä kautta ne saa tiedon sitten Suomessa tehdyistä markkinavalvontatoimenpiteistä ja pystyvät sitten toteuttamaan kyseiset toimet sitten tuotteille myös omassa maassaan tarvittaessa. Ja tämä ICSMS-järjestelmä koostuu niin sanotusta kahdesta alueesta, eli sisäisestä ja julkisesta alueesta. Tämä sisäinen alue on tarkoitettu vain markkinavalvontaviranomaisten käyttöön, ja sinne pitää kirjautua sitten viranomaisena. Ja sitten ICSMS-järjestelmässä on myös tämmöinen niin sanottu julkinen alue, joka on avoin kaikille käyttäjille, kuluttajille, talouden toimijoille, jotka haluavat tietoja markkinavalvonnassa Euroopassa vaatimusten vastaisiksi todetuista tuotteista. Ja tässä nyt on sitten osoite tähän ICSMS-järjestelmään. Kuten jo mainitsin, niin tämä ICSMS-järjestelmä tosiaan mahdollistaa unionin markkinavalvontaviranomaisten välisen yhteistyön ja tiedonvaihdon, joka on erittäin tärkeää ja sen kannalta, että markkinavalvonta olisi yhtenevää ympäri EU:ta. Ja tätä ICSMS-järjestelmää tosiaan käyttävät komissio, Euroopan unionin markkinavalvontaviranomaiset, eli kaikilla näillä keskeisillä toimijoilla on pääsy tänne järjestelmään. Ja tänne tosiaan tallennetaan sitten markkinavalvonnassa vaatimusten vastaisiksi todettujen tuotteiden tiedot, eli testitulokset, tuotteiden tunnistetiedot, valokuvat ja talouden toimijoiden tiedot, riskinarvioinnit, onnettomuustiedot ja tiedot markkinavalvontaviranomaisten toteuttamista toimenpiteistä. Eli täältä kaikki EU:n markkinavalvontaviranomaiset pystyvät näkemään sitten, mitä toisessa jäsenvaltiossa kyseiselle tuotteelle on tehty ja mihin nämä toimet perustuu. Kuten tuossa jo mainitsin, niin täällä tosiaan tässä ICSMS-järjestelmässä on tosiaan kaksi aluetta, eli täältä sisäisestä osuudesta tosiaan päästään tänne vain viranomaisille tarkoitettuun osuuteen, mutta tuosta kuluttajanappulasta tai consumer, riippuen mikä kieli täältä on valittu, niin pääsee sitten tuohon kaikille avoimeen osuuteen. No tuolta kun klikkaa, niin sieltä aukeaa sitten kaksi erilaista toimintoa, eli tuotehaku tai etsi viranomainen. Eli jos taas tuotehakua
nurkkaa, niin sieltä aukeaa tällainen tuotehakutoiminto, jossa sitten pystyy tietyillä hakukriteereillä hakemaan täällä järjestelmässä olevia tuotteita, jotka on sitten tosiaan joissain EU-jäsenmaissa havaittu vaatimusten vastaisiksi markkinavalvonnan yhteydessä. Eli esimerkiksi tuohon kirjoitin vakuum, niin täältä sitten tuli erilaisia pölynimureita, joita tänne järjestelmään on sitten eri maissa syötetty. Mutta tästä järjestelmästä kuitenkin on mainittava pieni varoituksen sana, eli erityisesti tämä sisäinen puoli ei kuitenkaan ole niin laajalti eri markkinavalvontaviranomaisten käytössä. Eli se tuoterepertuaari tai mikä määrä täällä julkisella puolella on kuitenkin aika rajallinen, koska tähän ei mitään sinänsä velvoitetta ole, että juuri tätä järjestelmää käytetään näiden markkinavalvontatoimien julkaisemiseksi. Eli esimerkiksi Tukes käyttää juuri tätä omaa julkimarekkia, mikä edellisessä esityksessä esiteltiin. Toki Tukesilla on velvoite käyttää sitä niin sanottua sisäistä puolta ja sitä kautta ilmoittaa kaikille muille markkinavalvontaviranomaisille tekemistään markkinavalvontatoimista. Mutta jos ja kun seuraa markkinoilla olevia tuotteita, niin varmasti kannattaa myös täältä vilasta, onko jotain tuotetta jossain maassa mahdollisesti kielletty tai muuta. Mikään 100% varmuushan se ei ole, että se täällä on julkaistu, mutta kumminkin kannattaa ehkä seurailla. No ehkä myös joissain tapauksissa hyödyllinen toiminto on se toinen, eli viranomaishaku. Eli täältä pystyy hakemaan kaikkien unionin jäsenvaltioiden markkinavalvontaviranomaiset, jotka hoitaa tiettyyn direktiiviin tai asetukseen liittyviä tehtäviä. Eli esimerkiksi jos haluaa saada selville jonkun markkinavalvontaviranomaisen, joka toimii Espanjassa ja hoitaa johonkin kemikaaliasiaan liittyviä tehtäviä, niin tämä nyt on yksi kanava, mistä tämän markkinavalvontaviranomaisen voi löytää. Eli täällä on tosiaan just tämä tuotehaku ja viranomaishaku täällä julkisella puolella, joita pystyy sitten hyödyntämään. Eli tässä lyhyesti tämä ICSMS-järjestelmä.